Katsojat, mietittekö koskaan joskus tykkäätte julkaista videota tai jotain semmoista hienoa, mutta siinä on semmoinen jännä pulma. Jotkut sivustot saattaa olla vähän sellaisia pikkutarkkoja. Esimerkiksi YouTube sekä Facebook. Ne on pikkutarkkoja noista videoista. Esimerkiksi jos sattuu olemaan jokinlainen teidän suosikki taustaääni tai jotain. Jotkut on niin pikkutarkkoja siitä, että niillä on vähän semmosia niinku tekijäoikeustarkkuutta. Että ne tekee semmoisen tempun, että ne mykistää äänen. Sen takia mä ajattelinkin, että teille sanoa teille, jotka tykkäätte julkaista YouTubessa sekä Facebookissa. Sen takia just ajattelinkin, että jos haluatte vähän pikkusen niin kuin tutoriaali, niin siinä on semmoinen neuvo, että miten haluatte käyttää esimerkiksi taustamusiikkia tai ääniefektejä tai muuta semmosia niihin esimerkiksi animaatiojuttuun. Tai semmoisia, missä voit julkaista silleen ilman noita huomautuksia. Ensimmäinen, mitä mä käytän, on Googlepoto. Googlepoto on niinku sen Googlen semmoinen sovellus. Eli missä niinku esimerkiksi jos te kirjaudutte esimerkiksi vaikka Google-tiliin, niin siinä mä käytän itse asiassa Google-tiliä sekä Googlepotoa. Googlepoto on semmoinen niinku tuulipiiri, ei tuulihyrrä. Niin siinä esimerkiksi voin julkaista silleen linkitettynä vaan. Eli linkin muodossa. Esimerkiksi Facebookki. On semmosia juttuja, kun aika paljon kun te tykkäätte esitellä jotain videota Facebookiin tai YouTubeen, mutta siinä on se huono puoli. Eli ne mykistää videon sekä musiikin. Koska ne ovat aika pikkutarkkoja, jos ne on ulkomaalaisia musiikkia tai jotain semmoista. Tai sitten, jos te voitte vaikka säveltää itse, se on parempi. Ihan pro. Itse tekemään on paljon parempi. Ja sitten ääniefektejä, jota voi löytyä luonnosta tai jostain. Mutta siinä on sellainen jännä akustiikka. Eli jos sattuu olla semmosia kohinoita tai mölyä siinä taustalla. Sitten jos teet vaikka videota, ei puhuessaan, niin se on ihan ok. Ja sitten ei haittaa vaikka se on niinku muokattu ääni. Sitten tää tekoälyääni on vähän sellainen jännä, miten se voi sanoa. Aika paljon sivustoissa kun löytyy noita web-sivustoissa semmosia äänijuttuja. Ja teet lopettamaan. Aloittamisen ja iskemisen jälkeen. Noniin, joo, anteeksi toi keskeytys, kun meillä saattaa olla vähän sillasta, kun mä välillä joudun vähän keskeyttämään, kun iskätte kotolta. Sen takia just jatkoin tuota videota nyt, niin aina missä mä jäinkään. Aina siihen AI-tekoälyjuttuun. Semmosia, että kun näitä ääniä pystyy muokkaamaan erilaisia piirrosahman ääniksi. Siitä voi silleen niin kuin editoida eri tavalla. Silleen vähän niin kuin muokataan semmoisella niin kuin tekstiäänellä, mitä kehitellään sellaisia piirrosahmojen muodossa. Siitä voi olla aika hieno. Sitten kun aika paljon tykkää julkaista silleen esimerkiksi kivoja videoita, missä on hahmojen ääniä. Mutta ainoastaan vaan linkitettynä vaan. Ja sitten esimerkiksi Facebookissa ja välillä YouTubessa. Siinä on vähän sellaista niinku pikkutarkkaa juttua. Joo. Tässä vähän niinku ajatellaan, että äänien perusteella pystyy muokkaamaan näitä hahmojen ääntä, niin siinä ei tarvitse muuta kuin hieno äänensäätö ja muuta. Mutta nykyään mä käytän tuota Trove Voice-skanneria. Sillä saadaan äänestä semmoisen paljon kivemman näköisemmän ja omalaatuisemman hahmoäänen. Niitä kun muokkaa esimerkiksi Tanukan ääntä ja muuta, saadaan äänestä semmoinen hieno. Sitten jos vaikka kehittelee joku taustamusiikin, niin mä teen vaan tällä esimerkiksi vaikka mikrofonijutulla. Se on paljon helpompi silleen, että se voi muokata MIDI-tasolle sekä äänen tasolle. Vielä kun on toi FL Studio-ohjelma siinä. Tämän takia se on paljon helpompi sitten muokata siinä. Ensin ääntää oman ääneni, sitten Audacityn kautta muokkaa siitä semmoisen äänen. Ei käytä semmoista niinku kasuna-efektiä, mikä muuttuu puheäänestä semmoinen kasunamaiseksi. Se voi kuulostaa hassulta. Mutta
ainakin on hyvä juttu, että siitä pystyy muokkaamaan MIDI-äänestä sellainen musikaalisemman. Vähän niin kuin semmonen jännä. Silleen. Aika paljon käytin FL Studios silleen sen takia musiikin suhteessa. Vaikka FL Studio on semmonen triaali, vaikka jotkut ei oikein halunnut ymmärtää silleen. Se on aika jännä, että kun Kaarissa skasti musiikkijuttua, niin Annina sanoi sille jännä siitä. Mä en oo mikään dinosaurus sulle. Ja siinä musiikkitunnella. Ja se vähän jotenkin silleen jännästi silleen sanoi silleen, että mä en oo mikään dinosaurus. Ja se tarkoittaa sitä, että se tykkää mieltä akustiikasta. Ja minä digitaalisesta. Niin Annina on tottunut niihin akustiikkamusiikkiin, mutta mä en oo mikään akustinen ihminen, vaan digitaalinen. Joo, mitäköhän voisi lisätä vielä? Joo, sitten jos tykkäät julkaista videota, niin ajattelen, että jos sattuu sillä olla vaikeaa näiden videoiden siirtämisessä, tai silleen, että jos ei pysty esimerkiksi julkaisemaan YouTubessa tai Facebookissa, on silleen ensin hyvä silleen, että jos tykkäät esitellä vaikka Facebookissa, niin kannattaa silleen näyttää linkitettynä, jos teillä on Google-podo toiminnassa. Sen takia mä ajattelinkin, että musiikissa täytyy olla silleen aika hyvin tarkka, että jotkut on vähän silleen tekijäoikeustarkkuutta ja kriittisen pikkutarkkuutta. Semmoista, että jos ajatellaan silleen jännästi valoisia puolia. Joo, hetki pieni. Noin, nyt on valoisempaa. Joo, tämän takia jos ajattelinkin, jos videota haluaa muokata, niin siitä voi editoida silleen nätimmän näköisemmän. Että jos on videoeditointia tai jotain. Sano silleen, että muokataan nätimmäksi ja hienommaksi. Sellaista niinku hienosäätöä. Ja musiikkimuokkamiseen aina joutaa silleen lyhentämään. Aika paljon mä teen Google-selitejutulla semmoisen taustamusiikin. Mutta sitä ikävä kyllä joutaa vähän lyhentämään ja muokkaamaan. Kun on taustamusiikit ja silleen. Jotkut mykistävät. Aivan kuten Facebookissa. Mutta ei huolta. Onneksi näitä monta linkkiä. Mitä voi aina tehdä silleen. Teikellään tietty musiikkitausta, mikä on toistuva. Siitä on aika hauska muuta. Siinä ei tarvitse muuta silleen, että muokata ja editoida sitä hienommaksi. Tää on kyllä aika kuuma. Okei, jos te haluatte lisätietoa mun ideoista tai teemoista, niin voitte kysyä multa. Tai sitten jos haluatte jostain Google-tutoriaalia, niin aina voi joskus katsoa silleen, että jos teillä on Google-tili, niin se toimii. Niin siinä voit aina tarkistaa aina Google-tilin toimintaa, että toimiiko Google-poto. Jos toimii, sanokoon. Yes, moi moi!